Joo, hyvää perjantaita. Pieniä huoltotoimenpiteitä. On se nyt vähän puhtaampi, mitä se on ollut. Onko aina ikinä kukaan saatana putsannut? Siltä vaikuttaa, ettei ole. Kädellä vähän hankalaa. Olisiko toi takaisin? Joo, oli vähän paskaa tuollakin. Toi vittu. Olis tänne tullut putsailla näitä koneet, kun ajelee. Joo. Tällästä pientä putsailua. Täälläkin oli perkele, eli muovinarun pätkä, saatana. Niin vissiin tuntironkkies poistot tuolta. Nää nyt on muutenkin jo vähän vetelee viimeisiä. Tää pyörii täällä ihan tälleen. Hyvin se siinä on vielä pelannut. Joo. Täytyy kuvaamia lopettaa ja pystyy yhdellä kädellä. Mutta näihin kuviin.